Kuin joki on tiemme täällä. Tämä hetki on ainutlaatuinen. Päivä päivältä polku muuttuu. Mikään ei ole enää niin kuin eilen. Huominen tulee huomenna. Ehkä tai oletettavasti. Jokainen hetki on arvokas. Nouseva aamun koi kaunis. Aurinko piirtää säteillään sumuun. Päivä on alkamassa. Hyönteiset heräävät koloistaan ja kukat aukeavat. Elämä hymyilee. Yksi vesipisara kulkee vain kerran. Monesti koko matkansa totutun virran mukana, siihen sulautuen. Mutta miten kävisi, jos se vaihtaisikin suuntaa? Lähtisi tavoittelemaan jotain uutta ja ihmeellistä, suurta unelmaa. Seuraisivatko hänen kaltaisensa pisarat perässä intoa puhkuen, vai yrittäisivätkö he lannistaa mahdottoman tavoittelusta? Ei väliä, koska sillä ei ole tälle vesipisaralle mitään merkitystä. Hän on päättänyt lähteä seuraamaan omaa polkuaan ja kutsunut mukaansa kaikki halukkaat, innostaen heitä kulkemaan rinta rinnan ja tavoittelemaan yhteistä unelmaa. Tämä vesipisara tietää, että samanhenkisyydessä on uskomaton voima. Eikä pieni vesipisara yksinään saa koskaan aikaan mitään niin suurta, kuin kokonainen virta voi voimallaan tavoittaa. Voimakas virta luo uusia väyliä, raivaa tieltään maa-ainekset ja mutkittelee kivien välistä kohti päämäärää. Suurta merta, jossa virrat yhdistävät voimansa ja ymmärtävät lopulta olevansa osa samaa kaikkeutta. Tällä hetkellä pieni vesipisara ymmärtää kaiken merkityksen. Hän oivaltaa, että matka itsessään on jo päämäärä. Siitä se vasta seikkailu alkaakin.